näin siis kovien veikkausten jälkeen lähdetäänkin katsomaan itse ottelua, eli punaisessa kulmassa Joni Salovaara Espoosta ja häntä vastaan Arvidas Chilius Liettuasta. Liettuan kaverihan on judotaustainen, joten varmasti hän yrittää sitten viedä ottelun mattoon, ja se mitä ennakkoon tiedetään, niin pystyottelussa varmasti Salovaara on etevämpi, joten kyllä tämä niin ottelun kulku voisi ennustaa, että mattoon mennään jossain vaiheessa. Tai jos liettualaisten kaavalleen mukaan mennään, niin mennään. Ja tässä kehään Joni Salovaara. Harjoittelu on mennyt oikein hyvin, että on tehnyt noin 20 tuntia lumitöitä joka viikko. Wimbergin Niken johdolla on harjoiteltu ennen kaikkea hyvin. Paikat on pysynyt ehjänä hienosti ja kunto on kova. Vastustaja voi mennä parsaa sen jälkeen, kun mä hakan. Ja näin siirrymme ottelun toiseen erään. Eli ensimmäisessä erässä, niin kuin ennustettiinkin, niin Arvidas Chilius lähti hakemaan kovasti klintsiä ja siinä onnistuikin, sai vietyä Jonin mattoon ja Joni sai siellä sitten käännettyä tilanteen edukseen, mutta ei päässyt ratkaisemaan. Ja nyt sitten ottelun toinen ja viimeinen erä siinä punaisissa hanskoissa Salovaara ja sinisissä hanskoissa Chilius Liettuasta. Joo, kyllä toi ensimmäisen erän jäljiltä ehkä Salovaara oli pikkasen parempi ja myöskin parempi kuntoisen oloinen, että vähän näytti väsyvän sitten vastus, mutta tossa judomies hakee selvästi lonkailyheittoa ja sieltä sitten käsilukkoa, katsotaan mitä tapahtuu, että mitäs Jonilla on sitten vastaan mielessä. Jonihan itsekin varsin pätevä matossa, vaikka tämän ottelun olisi varmasti halunnut parempana pystyotteluna pystyssä pitääkin, mutta monipuolinen ottelija varmasti löytää täältäkin sitten jippoja. Ja Jonihan on Brasilian jiu-jitsu harjoitellut jo useita vuosia ja niin kuin tässäkin nähdään, niin lähtee heti kaivamaan sitten selkää ja huukit sisään ja tosiaan siellä on toinen huukki on irronnut taas uudelleen. Ja tässä on tärkeää tietenkin, että ensin saa tuon position kuntoon, että saa kaverin dominoitua sinne mattoon ja niin kuin just tässä, että lantio alas. Ja tää on nyt todella vahva positio päällä olevalle Espoon Salovaaralle. Ja tässä just haetaan kovia lyöntejä, niillä saadaan vähän kaverin keskittymistä ajoitettua ja sitten sieltä haetaan sitten oma kuristus kohdalle. Ja nyt siellä on varsin hyvä takakuristus yritys paikallaan. Ratkeako ottelu tähän? Se on ainakin kuristus kohdallaan, että nyt jos vaan ote pitää, niin ja näin. Liettuan Chilius joutuu tunnustamaan Salovaaran paremmaksi taputtaa ja tämä ottelu ratkeaa Suomen ja Espoon Joni Salovaaralle takakuristuksella toisessa erässä. Ja siellä komeat poseraukset sitten lumitöissäkin kunnostautuneelle Joni Salovaaralle. Ja tässä nähdään hidastuksia. Joo, kyllä Jonilla oli tässä ihan selvästi voiton avaimet käsissä ja rauhassa katsoi tästä paikkaa, ei ruvennut hätiköimään ja pikkuhiljaa sitten muilutti käden tonne leualle ja lukitsi jalalla vastustajan paikalle ja sitten lähti pikkuhiljaa purista. Ei siinä ollut muuta vaihtoehtoa vastustajalla kuin taputtaa tai pökertyä. Ja juuri tuossa God of Warin kohdalla, eli saadaanko siitä sitä Salovaaralle uusi lempinimi? Ja näin Salovaara jatkaa voittojen tiellä.